ennen kuin tämä Rym lähti käyntiin liikkeelle, ensimmäinen ohjelma Pre, niin oli tietomallintamisen kehittäminen tosi pitkällä. Ja siihen asti sitä oltiin tehty niin kuin vähän yksin. Totta kai siinä oli mukana aina joku softatalo tai muu, mutta oli niin kuin selkeää, että tämä asia ei mene eteenpäin, jos me yksin tämmöisissä satunnaisissa hankkeissa viedään asiaa, yritetään edistää. Ja ehkä tämä Rymin toiminta on ollut semmoista, missä me ollaan ensimmäistä kertaa saatu kaikki osapuolet oikeasti yhteen tekemään tätä ja ollaan saatu asioita eteenpäin. 2010 mallinnusohjeita infralla oli 0 kappaletta. Viime vuonna toukokuussa saatiin yleiset infravaatimukset. Aikaiseksi julkaistiin työkoneautomaatiojärjestelmiä, oli silloin 2010 200, nyt niitä on yli 1000. Me ollaan saatu tästä aika paljon ulos irti meidän firmalle tästä yhteistyöstä, että ollaan kovin tyytyväisiä. Me mallinnetaan näitä ihmisvirtoja tämmöisissä ympäristöissä ja siihen meillä kyllä on hyvin paljon etua, jos saadaan valmiita talo-BIM-malleja, johon sitten voidaan sijoittaa näitä liikenteitä ja tutkia laitteiden toimivuutta. Ja kyllä mun mielestä toi kaupunkimallinnusasia on mennyt pitkälle. Jopa maanmittauslaitos on suunnittelemassa kaupunkimalleja. Eli me ollaan kehitetty uudenlaisia mittaustekniikoita, 3D-mittaustekniikoita, jotain autoja, reppukeilaimia, nykyään sisätilaslämejä. Niistä tulee ihan iso juttu. Living Lab tuolla Suvilahdessa. Siinä se, niin kuin sen asian konseptointi tehtiin tämän EUn toimesta, mutta se, että me rakennettiin se tila sinne, SRV on käyttänyt siihen 1,5 miljoonaa euroa. Nyt siellä on cave ja sillä, että käyttäjät pääsee niin kuin virtuaalisesti tilaan ja pystyy niin kuin suunnilleen haistamaan, maistamaan, tunnustelemaan niitä asioita. Sitran osalta tämä on ollut erittäin merkittävä osa meidän strategiaprosessia. Meidän kokemukset on erittäin hyviä ja ollaan todella tyytyväisiä niitä tuloksista, joita me yritystasolla ollaan saatu aikaiseksi. Se, että me otetaan tutkimuksellinen ote meidän työhön, omaan työhön, tuotetaan johdonmukaisia järjestelmällisiä tuloksia, julkaistaan papereita ja niin edelleen, niin se oli ihan jonkinlainen vallankumous. Ei semmoista oltu koskaan ajateltu. Se kyllä muutti meidän organisaatioajattelua ihan merkittävällä tavalla. Tämä mahdollisti myös jotenkin tämmöisen uuden ajattelutavan synnyttämisen, että ei tarvinnut aina just sillä idealla, joka on heikoimmillaan alussa, niin sitä ei niin kuin voitu lytätä alas, koska meillä oli nyt tämmöinen työympäristö, missä niitä voitiin ihan oikeilla hankkeilla kokeilla suoraan ja hyväksyä se, että ne on pilottihankkeita ja ei mene ehkä ihan niin kuin Strömsössä, mutta niin kuin testataan ja katsotaan. Tämä tarjosti ikään kuin semmoisen työkalun siihen, että mitä me ollaan, mitä arvoa me tuotetaan meidän käyttäjille ja asiakkaille, mitenkä me ikään kuin tuotteistetaan omaa tekemistämme ja kaikkea muuta vastaavaa. Ja se seikka, että me oli mahdollisuus rakentaa tämä ohjelma siihen alkuun, niin se oli äärimmäisen arvokas. Koko yrityksen, siis se mikä Suomen yliopiston kiinteistöt on tällä hetkellä, me oltaisiin ihan erilainen organisaatio, jos tämmöistä ohjelmaa ei olisi. Hyvässä vai pahassa? Hyvässä.